Iijoki on iso, vahva, virtaava, kaunis joki. Yhä vielä. Täällä riittää vettä. Täällä on mahtavia koskipaikkoja. Tämä on suomalaista jokimaisemaa parhaimmillaan. Sen olemassaolo vuoden aikojen vaihteluineen, niin se antaa rytmiä osaltaan myös meidän elämälle. Iijoki on vanha valtatie. Valtatietä pitkin kulettiin. Kuljetettiin puuta. Vielä 80-luvulla oli irtouitto. Iijokihan on keski-yläosiltaan erittäin suosittu virkistyskalastuskohde. Myytävät lupamäärät on suuria ja siellä tehdään kaikenlaisia toimenpiteitä, että myös palvelutarjonta olisi hyvää. No, täällä on matkailuhommiin panostettu, hankittu lisää kalustoa ja poroja ja laitettu infraa kuntoon ja tällä, että se niin kuin pystyttäisiin tuottamaan ihmisille niitä palveluita, mitä he vaativat sillä tasolla, että se niin kuin menee vielä kaupaksi. Mahtava paikkahan tämä on tämä Taivalkoski. Ennen kaikkea tämä Iijoki vetää kesäaikana kalastajia ja matkailijoita. Hieno koski on tuossa ja vesistö lähellä. Kyllä se on ihan myyntivaltti. Iijokin varressa, tuonne varsin kun lähdetään tuonne itäänpäin menemään, niin siellä on tosi hyvät elinolosuhteet porolla elää ja kasvaa. Ja sitten semmoisia tosi hyviä luonnontilaisia soita on tässä Iijokin varressa ja reheveä semmoinen lehtipuuta paljon ja puhasta vettä ja se poro laiduntaa siinä jokivarressa. Pohjolan voimahan näkyy tuolla Iijoella varsinkin alajuoksulla, isot voimalaitokset, myös säännöstely yläjuoksulla, kalaistutuksissa, noin niin kuin käytännön toimina. No joo, sillä on velvoite istutuksia Pohjolan voimalla, että joka vuosihan se taimenta tuopi harjuksen poikasia kasvattaa ja niitä istuttaa sitten joka kesä. Sitten näissä virtavesissä, semmoisissa kohdissa, missä virta meinaa syödä noita ulkokurvin rantoja, niin kyllä Pohjolan voima siellä huolehtii, että rannat ei syövy liiaksi eikä saunamökit kaavu jokkeen sen syövymisen takia. Iijoki on entinen mahti lohijoki, näitä Perämeren kaaren ympärillä olleita merkittäviä suuria Itämeren keskeisiä lohijokia. Ja toisin kuin monissa muissa lohijoissa, jotka on padottu, niin Iijoella on se etu, että siellä on hyvin laajat keski- ja yläosat edelleen luonnontilaista tai lähes luonnontilaista ja vapaasti virtaavaa osuutta. Kaikki 5 pääuuman patoa on siinä joen alimmalla 50 kilometrillä, että se tekee siitä kuitenkin sillä tavalla vielä mahdollisen potentiaalisen vaelluskalajoen tulevaisuudessakin. Alussa, kun se säännöstely alkoi, niin tietenkin oli semmoinen iso muutos. Mutta siinä on ihmiset niin kuin sopeunut ja luontoihin muuttunut vähän niin kuin entiselle, että eikä tämä minun mielestä huonolla mallilla nyt ole. Ja moikkukanta on säilynyt hyvänä ja niin hyvän päähän se on mennyt. Tuo Pohjolan voimahan homma vaan, että se laittaa nämä laituripakat ja mikä tässä täällä on hyvä kalastaa. Vesivoima on hieno asia, mutta ainahan nämä ympäristövaikutukset vähän huolettaa, mutta onhan se energiamuoto mikä tahansa, niin ainahan siellä löytyy niitä huonoikin asioita. Vesivoima on hyvin tärkeä, ennen kaikkea säätövoima. Ja mitä enemmän meillä on tuulivoimaa, ja kun tuuli tyyntyy, silloin tuulimyllyt pysähtyvät ja jännite verkossa laskee. Silloin tarvitaan säätövoimaa, ja vesivoima on tavattoman helppoa ja halpaa. Kun käännetään patoluukkua, niin sieltä sitä säätövoimaa tulee.
joki on tammettu virta ollut vuosikymmeniä ajan, niin en mä näe niin kuin siinä mitään, vaikka siihen vielä rakennettaisiin. Jos tässä jokivarressa vesivoiman lisärakentamisen myötä ja sitten kaavoituksen myötä tulisi rakennuspaikkoja lisää, niin mä uskon, että se elävöittäisi tätä aluetta, Kipinän kylää, jokivartta ja toisi jopa uusia asukkaita seudulle. Jokkehan on niin kuin kiintynyt siinä mielessä, että elämän verta tuossa. Että se vesi aina virtaa, niin se on mukava siinä kuulostella ja nähdä, että vesi menee alaspäin. Tuolta kun ruudun äärestä hyppää pois iltasella ja kääntää vain vähän niin kuin selän sille ruudulle, niin heti on täällä luonnon ja joen ääressä. Se on tärkeä asia ja se on semmoinen rauhoittava juttu. Tämä on semmoinen irtiotto aina arjesta, kun pääsee tänne jokivarteen kuuntelemaan kosken kohinaa ja ajattelemaan syntyjä syviä, istua ja ihailla näitä hienoja maisemia. Ja aina kun käyn kotona yli Iisse Puusaaressa, niin kyllä minä aina niitä rantoja siellä kävelen ja katselen, vaikkakin siinä nyt se kanava on kaivettu kotinikin kohdalle. Voimalaitokset ovat molemmin puolin. Toisella puolella maalismaa ja toisella puolella kierikin voimalaitos.